Morjesta vaan, sehän olisi lauantai-ilta ja juomatestin aika kuinkas muuten, koska lähialkoon oli tullut uutuustuotetta ja varsin kiinnostavaa sellaista, niin pitihän se käydä ostamassa ehdottomasti testiin. Ja muita testivideoita ei tule tälle illalle eikä viikonlopulle. Mutta tosiaankin tämmönen kuin Bacardi Coconut. Ja tämä oli vissiinkin ihan rommia, eikä maustettua viinaa, näin minä ainakin ymmärsin. Mutta maustettua rommia, eli kookospähkinällä maustettua. Kyllä, ja 32% ja maksoi jotain, no 23 € ja jotakin senttiä päälle. Joo, tämmönen aika kiinnostava tuote omasta mielestä. Kyllä. Ja tehdään lopuksi vielä sitten pieni drinksu tuossa. Siis ihan oman tyylin mukaisesti, ei ole mikään oikein virallinen drinkki, vaan omasta päästä keksin. Riksraks, niksnaks. Tulee vähän se Malibu-likööri mieleen, jos tiedätte. Ei kyllä hirveästi näitä kookoksen makuisia tullut maisteltua. Mutta ihan miellyttävä aromi sinänsä. On semmonen kookoksinen oikein. Ja joku semmonen makea viina sillä taustalla, semmonen rommimainen meininki. Kyllä. Ei muuta kuin iäntä kohti. On aika makkeeta itse asiassa. Melkein yhtä makkeeta kuin liköörit. Ei nyt ihan, mutta ollakseen maustettua rommia tai maustettua viinaa, niin on kyllä aika tuntuvan makkeeta silleensä juoman tyyliin nähen. Mutta ihan maistuvaista. Ja tuo 32% riittää lämmittämään. Tuntuu semmoinen lämmittävä tunne kielen päällä ja vähän kitalaessa ja tulla kurkun perälläkin. Ei nyt mitenkään voimakkaasti, mutta silleen kuitenkin. Pikkusen. Mutta näyttäisi uppoavan aika helposti. Tietysti jos joku ei tykkää kookoksen mausta yhtään, niin sitten ei varmasti uppoa todellakaan, mutta kyllä se tulisi semmoisen pehmeän, mukavan aromin tähän. Joo. Kyllä. On aika imellää tuoksun perusteella, mutta tai siis makeaa. Imellä on ehkä vähän korostettu termi, mutta maun perusteella se niin kuin vahvistuu, että on tämä makeeta. Se ei ole vain pelkkä mielikuva tuoksun perusteella, mutta kyllä tässä on ihan oikeasti makeutta aika paljonkin. Makeaa. Hieman semmoista rommimaista. Ehkä joku semmoinen arrakin häivähys siellä taustalla, mutta ei ollenkaan häirittävästi, hyvin miedosti. Niin kuin halvoissa paskarommeissa on yleensä semmoinen epämiellyttävä, mistä en tykkää itse. Lämmittää kevyesti. Aika pehmeätä, semmoista smoothia. Smoothia, niin. Ja kookoksen aromi on aika voimakas. Niin kuin pitää ollakin. Muutenhan tämä olisi kusetusta. Että se olisi vain pelkästään nimessä, mutta kyllä se on ihan oikeasti maussakin se kookos. Aika tuntuvasti. Joo. Mutta annetaanpa tälle Bacardi kokoonutille, kokoonasille pisteitä. Sanotte, että maksimissaan 8. Ihan suun mukaista on ja kivan makuista ja toimii. Joo, maksimissaan 8/10 tälle. Ja sitten tehdään se drinksu tähän loppuun. Tämä oli ihan minun itse ideoima. Ei ole mikään valmis ohje mistä otettu, vaan ihan itse keksin. Tietenkin lasissa on oltava jäitä, se on aina niin kuin kaiken A ja O. Ja ne näköjään vähän kerkes sullaa tuonne, joten juvan ylimääräiset vedet vittuun sitä ensin.
Noin. Sitten laitetaan vaikka pari sottia. Niin kun tuli pari sottia jo juottuu tuossa raakana, niin kuin näitte. En tiedä, onkohan vähän liian paljon. Laitetaan puolitoista. Puolitoista sottia tähän. Olisi pitänyt ehkä isompi lasi olla tai vähemmän jäitä tai jotakin, en tiedä. Puolitoista sottia. Käytännössähän siinä ei ole kuin nippanappa päälle yksi annos. Se riittää tähän hommaan. Sitten ananasmehua. Ananas täysmehua. Bonne. Tässä ei ole mitään muuta kuin pelkkää ananasmehua. Ei ole mitään lisäaineita. Tai happamuuden säätöaineita tai mitään semmosia. Ihan pelkkää ananasmehua vaan. Laitetaan sitä. Mitähän tuossa olisi puoli desiä ehkä. Oli siinä vähän enemmän. Se on nyt tämän näköistä. Sitten vielä Schweppes Intian tonikkia, eli tonikvettä. Eli tästä tulee niinku tämmönen tonic pina colada. Tai pina colada tonic tai jotakin semmoista. Ei sillä nimellä niin väliä. Jaa, ois pitänyt vissi joku pilli olla, koska nyt se ei sekoitu kunnolla tähän. Jääpi pinnalle tuo tonikki vaan. No, kyllä se sitä sekoittuu, kun juopi, niin sitä mukaan se siinä sekoittuu, kyllä te tiedätte. Ei nyt mitään pillejä lähdetä hakemaan tämän takia. Mutta olisin kyllä pillin laittanut, olisin hoksannut etukäteen. Mutta mennään nyt ilman. Joo. No ei tuo tonikki tietysti maistu kovin paljon jo. Sitä oli niin vähän siinä päällä. Ananas maistuu kyllä tosi runsaasti. Joo, nyt on ehkä vähän semmoista tonikkimaisuutta tuoksussa enemmän kuin laittaa lisää. Yllättävän hyvin toimii. Ei tätä ole vieläkään liikaa minun mielestä. Ei ole vieläkään liian karvasta. Tai semmoista, niin kuin tiedätte, tonikki on semmoista vähän kitkerää juomaa. Meni koko tölkki siihen. Yllättävän hyvin tuo ananas neutraloiti tuon kitkeryyden näköjään. En olisi uskonut. Nyt tämä alkoholin osalta jo liian laajeneita, mutta maku on kyllä oikein hyvä. Tämä oli ihan vaan tämmönen extempore kokeilu, mutta näköjään toimi yllättävän hyvin. Suosittelen kokeilemaan, jos kyseistä juomaa maistelette, niin kokeilkaa ananasmehuja tonikin kanssa. Toimii yllättävän hyvin. Tälle voisi antaa jopa 8,5, siis ei tälle, kun tälle sekoitukselle. 8,5, mutta itse juomallekin melkein 8, maksimissaan 8/10. Joo, mutta eipä siinä, viikonlopun jatkoja ja tämä oli aika onnistunut testijuoma. Kaikin puolin. Jos tykkäätte kookoksesta, niin maistakaa ihmeessä. Mutta jos ette tykkää, niin sitten ei kannata varmaan ostaa tätä.